se on sitten taas jälleen kerran. Tervetuloa tämän ikävä kyllä myöhästyneen ensipurosun pariin. Ei olla saatu oikein aikoja yhteen ton Markuksen kanssa. Ja sitten kun tässä episodissa on myös meillä vieraana Tasoloikka Pekka! Kyllä. Tällä kertaa me pelataan PlayStation 2, jos joku tuosta... Niin, joo, no okei. Okay. Tämmöinen peli kuin Buzz Junior Monster Mania PlayStation 2, jota pelataan näillä hauskoilla vermeillä, jotka saattaa joku tunnistaakin. Buzz Lightyear pelastaa! Eiku. Mä oon muutama Buzz-peliä pelannut aikaisemmin. Sama! Mutta ensimmäinen kerta ikinä meikäläiselle. Tätä Buzz-peliä en oo koskaan pelannut. Mä valitsin pelin ihan vaan sitä varten, että siinä olisi tuttu ohjaaja. Kyllä ei vaan. Ei ole. Pekka tän nimenomaan valitsi tän pelin. Ei ole. Mutta joo. Vähän omille nilkoille tässä. Ja sitten vielä toiseksi meidän kanavamme uudistui jälleen, koska sehän ei ole vielä kerännyt uudistumaan kuin pari kertaa. Me olemme saaneet lukuisia valituksia, eli 2 kappaletta siitä meidän 2 edellisestä episodista, jotka ovat näitä noin 1,5 tai 2 tunnin mittaisia. Ja ei ole kuulemma kelvannut tämmönen hirveä, se on raskasta katsotavaa, niin koitetaan editoida tämä episodi vähän lyhyemmäksi. Mutta eiköhän lähdetä katsomaan, miltä tämä Buzz Junior Monster Mania näyttää. Koitetaan pitää aina 3 tunnin tähän. On muuten sitten semmonen juttu myös tässä, että meillä sattuu olemaan tälläkin kertaa tässä episodissa tätä ylppöstä mukana, mutta siitäkään ei tule mikään tämmönen tapa. Sattui nyt vaan olleen tämmönen. Mulla on kesäloma ja Pekalla on aina lomaa ja Markus nyt tykkää vaan juoda kaljaa. Keskiviikkonahan me tätä tehdään. Mutta... Eiköhän pistetä peli pyörimään. Aina valintasi mukaista välttämättä. Mennään asetuksiin nyt. Haluatko rukata asetuksia? Sehän sopii. Mitä se saa väre? Mitä asetuksia haluaisit muuttaa? Aina tätä. Joo, ei siellä ole mitään hyvää tuota. Sitten pelataan! Jos en mä voita, niin lähti vittu. Okay. Eikä siis lähti. Let's make it happen. Kato! Noniin. Kuva tennis. Noniin. Mä vois, koska teille ei oo sauma. Kuka pitää tenniksestä? Minä! Siitä osua kumin käyttämällä värinäppäjiä. Jos osut kuppiin, saat pisteitä. Jos osut hirviön, aiheutat hänelle vähän vaikeuksia. Käytä kalloja, sillä niistä tulee vaikeuksia itsellesi. Noniin. Miten se on? Miten ne pelata? Yritän osua kuppiin. Kuppiin? Mikä värinen mä oon? Kaikki on kiinni ajoituksesta ja hyvistä osumista. Ehkä heti ennen voi. Ensimmäinen ehkä. No niin, kuka voittaa? Istuvatko kaikki nyt? Joo, ihan hyvä. Vittu. Ja nyt. Voi vittu, ei jätkä! Herra, mä en jotain yhtään, tässä on itään. Olet tässä oman värisiä kuppeja. Jos niin tässä ekassa ei ollutkaan mitään muita sieltä. Oman värisiä kuppeja. Niin. Mä en näkyä yhtään mun mielestä. Siis sillä sun rivillä vaan. Ei ihan niin, mutta me
perso! Hei! Tato! No niin. Tuo on kirinpaikka. Ei mitään saumaa, ei mitään saumaa. Kellontainen viehoito kuulostaa hyvältä. Tässä vaan olla. Sä nää mitään. Vittu. Typeräpeli. Koska pelataan peräpallo. On se sun ohjaa. Totta. No kohta se. Jos se on toi, niin pakka säkä. Ei niin sille kauas niin ei pitäisi olla. Se on kuitenkin sun omassa. Omaa. Longeron veto. No niin, nyt alkaa. Hattana tuu. Mulla on tämän osa. Mitä sä sanoo? Longeroinen hirviä. Kun sen väri muuttuu, paina vastaava. No niin, se on siinä. Lonkero veto! Nyt ruvetaan vetää lonkeroja. Ei vittu! Tää karpalo lonkero, se on hyvä. Mitä? Missä nää on? Tuo. Nyt kaikki valmiina. Siitä vaan! Noni! Mitä vittua? Ei tää toimi, saatana! Mitä toimi, saatana? Vittua! Vittua! Mitä mä... Nyt se joku toimi. Ei tää toimi. Se on tässä. Mitä vittua? Tää on mun osa. Se... Mä pelasin tuota vitu humoista. Ei, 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 ei,
musiikkituoli. Musiikin soimissa. Kun musiikki loppuu, yritetään päästä vapaalle tuolille painamalla vastaavan väristä värinäppäitä. Jos ei tuolille, saat pisteitä. Mitä lähempänä tuoli on, sitä nopeammin pääset istumaan. Ai. No niin. Varmaan teen ikään. Pellille. Pellille. Älä ilma! Tanssikaa ilmiöt, tanssikaa! Missä on kaksi? Tanssikaa alas ilmiöt! Keltainen kuori! Hei! Katsokaa vaan edelleen. No niin, mitä sammakko? Jäs!
Tämähän meni erittäin kivasti. Älkää antako piirille pistetä! Ja pitu puu. Nyt silmät kovana! Mulla on joku muu paikka kovas. Väärä peli. Mulla on pää ihan sekasi! Mä oon ihan sekasi! Ettei vihreä vaan saa pointsen. Tämä suo Samsung on Kovana! Nyt on kovana! Nyt oli kovana! Katso kuinka kova se on! Vittu! Mikä on kovana? Tiedätkö ne jäi viimeiseksi? Yes! Boom! Bitches! Ja mä voitin maki. No nyt, nyt se iski. Koko ilta vedettiin lonkeroon. Ei vittu enää. Näki ensimmäisen kertaa hentai. Jos ohi jo pääsee ulos jälkeistä, voimme vain toivoa, että sitä ole täynnä. Niin mitä tässä mitä te? Eikä se selvi. Valmistautukaa, tää on paha. Tää on tosi paha. Varmaan noita nappeja mitä paljon. Joo. Mutta minkä mukaan? Jos olette varmaan jollain. Ehkä en oo ehkä. Ai pitää painaa niitä värejä, mitä siellä vivaa. Eikä siellä törähtää on joku väri nyt pitää vaan asti. Istun erittäin hyvin. Sehän ei kata yrittää.
lähtää jotain kautta ulos ja näkyy se välähtää tai jotenkin törähtää se saatana vittu. Mikä hoito törähtää? Haukku hulkku. Puja pisti viestiä tämän kattoo leppaa. Mites se mä ajattelin? Mites on? Musta tuntuu, että Artoni, sen ura loppuu tähän. Heikko, varmaan löytyy ensi vaan tämän pelin jälkeen. Kyllä vain. Pelit oli tässä. Sitten loppukonkluusio. Yes, yes. Elikkänsä. Tässä on sitten tää loppu mietteet pelistä. Ja tota niin, vedetään nyt vaikka huvikseen sitten niin, että vedetään vaikka niinku minun mietteet. Sitten tän apinan mietteet ja sitten ton kolmannen apinan mietteet. Elikkä meikäläinen sanoisi tästä pelistä niinku vähän sellaista, että tää on hauska peli kaveriporukalla. Yksin tää olisi varmaan ihan tylsää, ei tässä olisi mitään järkeä. Mutta niin kun kavereiden kanssa tää on nimenomaan just semmoista hauskaa niin kun kisailua toistensa kohtaan ja sitten haukutaan kavereita, että vitu homo. Apinaa sun muuta paskaa. Mutta tota niin, ei tässä yksin oikeastaan olisi ainakaan niin kun tässä iässä mitään hauskaa, mutta voisin väittää, että ehkä joku 7-vuotias tai jotain siinä välillä. Jotain siinä välillä. 7-vuotiaan välillä. Siinä saattaisi sitä hauskuutta löytyä. Joo. Musiikit on ihan surkeet. Ei näissä on niinku meikäläisellä ainakaan mitään herkullista tuotantoa. Sitten tässä on se semmonen ongelma tässä pelissä on, että tota niin, tää oli nyt hauskaa, koska mä pelasin tätä ensimmäistä kertaa niinku näitä kavereita vastaan. Jotka pelas myöskin ekaa. Mutta jos mä pelaisin tätä niin kuin vaikka parin kuukauden päästä uudestaan toisen porukan kanssa, niin siinä hauskuudesta poistuisi se, että mä tietäisin jo, miten nämä eri minipelit toimii. Niin siinä ei olisi enää hauskaa sen takia, koska kun mä tiedän, miten ne minipelit toimii, niin mulla olisi niin kuin ylivoima. Ja se hauskuus niin lähti siinä. Et sitä pitäisi periaatteessa olla semmosia kavereita messissä, jotka on aikaisemmin pelannut tätä, jotka tietäis miten nämä minipelit toimii. Niin sit se saattais olla vielä ihan ajan hauskaa, mutta niin kun se on. Tää on tämmönen ihan mukava peli kavereiden kanssa. Ei täällä oikeastaan voi antaa mitään 5-5, 4-5, 3-5, 2-5, 1-5 arvosana, vaan annetaan arvosana, että ihan mukava peli kavereiden kanssa, mutta yksin paskettaan. Markuksen mietteitä. Ja ihan ensimmäisenä haluan sanoa, että tämä peli oli ihan paskaa. Mä haluan kiittää kaikkia mukana olijoita siitä, että saunassa oli kiva. Hyttynä helvettiä. Vaikka sitä saunaa ette nähneekään täällä videolla. Joo, mennään Facebookia, katsokaa minkä. Minkälainen meno siellä oli? Eikö? Joo, siellä oli tosi kiva kuva siitä. Kiva, erottinen. Joo, mä en oo koskaan ollut näissä paspeleissä. Kauhean hyvä, tää ei oo mitenkään opettavainen tää Monster Mania. Toisin kuin ne muut paspelit, esimerkiksi nää musiikki ja kaikkien leppoihin sun muihin suuntautuvat paspelit. Eli mun mielestä oli periaatteessa aivan paska. Niin, mä en oo koskaan tosiaan voittanut. Mä oon näin tuolla viimeiset asiat aina näissä paspeleissa. Olit sä kerran yhtäni? Joo, mutta siis loppujen lopussa, vaikka mä olisin alussa, mä olisin helvetin hyvä. Niin sitä. Et sä ollut alussa helvetin. Et sä ollut ollenkaan. En. Se on ihan totta. Mä en ollu hyvä, musta ei tuu hyvä, että se on vaan sitten pallo Pekalle.
No niin. Joo. Tää oli eka kerta, kun mä pelasin bass-ohjaimella. Ei mitään. Vähän tuli tommonen backfire tossa, kun mä valitsin näitä pelejä. Että mä otan tän Pleikka 2 pelin. Sen takia, että mä tiedän Pleikka 2 ohjaimen. Ja sitten vasta nyt huomasin, että vittu, mä oon tälle bass-ohjaimelle. Mutta siihen nähden tulin toisiksi viimeiselle ja vaikeimmalla tietokoneella, joka oli ihan ripulia. Mä kysyn vaan, mitä sä odotit peliltä, jossa oli nelinpeli PlayStation 2:lle? En mä katsonut, että oliko siinä nelinpeli alun perinkään. Tää oli ihan täysin kansien perusteella valittu ja sillä, että se ei ole tasoloikka paskaa, mitä useimmat vaihtoehdosta oli. Ja joo, todellakin komppaan Jarno tässä, että on hauskaa kaveriporukalla ja nimenomaan kun ekaa kertaa kaikki pelaa. Älkää ottako vaikeinta ikinä. Ihan oksennuspaskaa. Niin tai sitten pelataan vaan 4 pelaajalla, niin ei tarvi ottaa sitä vitun tyhmää niin tietokoneen. Kyllä. Täytyy kyllä sanoa, että oli ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun pelaan bass-peliä. Ihan meidän oman kanssa ylipäätään. Teidän kanssa on jotain pelata, mutta en basoja. Lähinnä, koska Guitar Hero on vähän samantyyppinen, painaa nappia oikeaan aikaan ja mä siinä ikään kuin loistaa. Ei tätä kyllä voi ykkösestä vitoseen kyllä ränkätä mitenkään tätä peliä. Että miinuksen puolella! Niin, no siinä tapauksessa menis, mutta siis ei voi ränkätä. Tää on niin tapauskohtaista ja seurakohtaista. Älkää pelatko yksin, älkää pelatko vaikeimmalla. Jos pelatte vaikeimmalla, niin ranteitten viiltely on jotenkin yhtä hauskaa. Tällaisen diagnoosin päästä vähän sitten. Okay. Muutamia hauskoja minipelejä oli kyllä. Joo, pelissä oli 25 minipeliä, me pelattiin kaikki. Meihän pitäisi normaalisti pelata se pari tuntia maksimissaan. Mutta kun semmonen 15 minipeliä vei aikaa sen yli 1,5 tuntia, niin me vedettiin sitten maratonina kaikki 25 minipeliä ja me ollaan vedetty koko peli, eli tää ei ollut ensipurasu, vaan tää oli tällä kertaa vähän niinku koko purasu. Mutta on. Tää oli tällaista ja täytyy muistaa, että on syötäviä, jotka voi syödä sillä yhdellä kertaa. Ei ole semmoista rullakebappia tää peli. Ja aivan! Täytyy muistaa, että kun toi niin paskaa, niin te ei täytyy pelata tätä koskaan. Kyllä! Yleensähän meidän piti kertoa sitä, että mille konsoleille näitä pelejä on ja mihin hintaan näitä irtoa. Meikäläinen osti tämän pelin Kirpputorilta 2 €. Ja tää peli luultavasti pyörii 10 ja 2 euron välillä, koska jos tästä enemmän joku maksaa, niin se on hullu. Ja sitten taas, mä en usko, että tätä on millekään muulle konsolille kuin PlayStation 2. Mä en kattonut internetistä sitä. En usko. Sanotaanko, että en toivokaan, että mutta koska millekään muulle. Mun mielestä noi bass-pelit taisi olla aika lailla PlayStation 2 omia touhuja. On. Ja 3. Että siinä on langattomia. Nimenomaan. Että se oli sitten siinä tällä erää. Niin kuin ensipurasu. Episodi joku, mitähän vittua, onkohan tää nyt 8 tai jotain, mutta kuitenkin. Ja kokeillaan, jos saatais vaikka seuraava ensipurasu-episodi ajoissa sinne internettiin, niin niin, ja sitten sellainen niinku sopiva mittaisen. Niin justiinsa. Lyhennetään vähän sen. Minä kiitän kaikkia katsojia siellä ja minäkin! Nähdään! Mun ei mitään syytä kiittää, te voitte kiittää, että mä oon sää. Se on morjens! Haella!